Mitä sä teet? Inka. Tää tunnistaa sinut minuksi edelleen. Hevosia! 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 Minä! Mulla on hauska. Inka, miksi sinä olet katossa? Apua! Mitä tapahtui? Tjum! Se palaa. Palaa sitä käsin oikein päin. Tadam! Ei musta saa kunnon kuvaa ikinä. Ei niin. Ihan sama. Mä sain susta jo hyvän kuvan. Näytä. Joo, mä näytän sen sille. Oi, nyt tuli kyllä viesti. Hei, mä laitan äänet. Mä kuvaan. Hevosia! Tiedätkö mitä tehdään? No. Sitten kun meidän äiti tai iskä hakee mut, niin mennään kaupaan eteen, käydään kaupassa ennen. Joo! Mulla on euro. Joo! Kato, mä sain Inkalta tommosen pillimuun, mitä mä vähän repiin. Tämmösen hienon. Se oli hyvä. Hyvä. Sitten mä voin sanoa. Sitten mä sain tämmösen. Huima paljastus. Tattadadaa, mä sain palkkion. Tadam! Tästä löytyy 100 grammaa. Ja teiltä löytyy, hei Onni, pois päävälistä. 2000 grammaa, eli 2 kilogrammaa. Hei, koiruli, varo. Elikkä tää painoi Koiruli. Yhtä paljon kuin nappi. Ei. Niin, varma. No jos tää painaa nyt jo enemmän kuin nappi. Oikeesti. Niin. Marabu, enemmän kuin elämään. Tadam! Hei, älä varasta mun palkkaa! Tää ei oo ollut koskaan mun, mutta nyt mä sain tän. Koska mä tyhjensin juontarin puolesta tiskikoneen. Saatteko te oikeesti tehdä sitä toisen puolesta? Ei. Varmaan, en mä tiedä. Eikö saadaan, jos se saadaan, mutta meidän pitää itse keskustella sitten siitä palkasta. Höpö. Onni, kato tänne. Ihana.